Joo, miten menee? Sosa mitäs täällä ja viime kerralla Mieto sai turvakaaren. Eli me asennettiin tähän taakse tämmönen turvakaari. Onhan se nyt aika makia. Ja nythän se siis toimii tän rättikaton kanssa ihan normaalisti, että tätä voi nostaa ja laskea, eikä tää ole tiellä. Tässä oli joku sormenmentävä rako tuohon kattoon. Niin se ei sitten myöskään hinkaa tästä maaleja pois. En mä kyllä tiedä lähtisikö ne vaikka se osuiskaan, koska tähän on pulveri maalattu. Se on vähän kestävämpi kuin esim. Spraymaali. Ja sitten te, jotka ette ole kattonut edellisiä videoita, niin me laitettiin Mietaan myös tämmönen puuratti. Tuommoinen. Ja siis tämän päivän aiheena olisi se, että meidän pitäisi alkaa siivoamaan tätä. Tämähän on aika järkyttävän näköinen. Ja sitten meillä on täällä tämmöistä metallisilppua, kun me porattiin näitä reikiä tänne koriin. Niin tarkoitus olisi imuroida nuo kaikki pois. Ja sitten pestä tekstiilipesurilla tämä koko lattia. Ja sitten mulla on tämmöisiä porakoneharjoja. Eli tämmöisiä näin. Niin noilla saa hyvin hinkattua ton maton, kun me suihkutetaan siihen pesuainetta ja hinkataan se siellä porakoneharjalla ja sitten tekstiilipesurilla ja puhtaalla veellä vedetään se kaikki pois. Mulla on penkit täällä vielä irti. Nää olisi kaikki tarkoitus pestä. Täällä oli takanakin tämmöstä jotain, en tiedä mitä. Ja tämähän on ton hattuhyllyn verhous. Tääkin on aika... Ja joo. Kaikki noin olisi tarkoitus pestä ja sitten lyö tänne paikalle. Ja yksi juttu, mikä unohtui meillä, kun me asennettiin tää turvakaari, ne oli nämä sivuverhoukset. Mä vasta sitten huomasin, kun mä postasin sen edellisen video, että hetkinen, nyt jotain puuttuu. Uskon, että saadaan aika helposti ne tonne alle. Varmaan joutuu tästä jostain leikata poikki ja sitten tästä vähän trimmata. Niin sitten toinen menee tästä näin ja toinen tulee tuolta. Ja sitten saa ainakin paikalle, joten tääkin homma tehdään tänään. Mutta nyt varmaan ensimmäisenä otetaan imuri käteen ja aletaan imuroimaan tuota sisustaa. Ja sitten voitaisiin ne muovit laittaa kiinni samalla siinä. Aletaan imuroimaan. Mä laitan varmaan timelapsen päälle, koska tää imurointi on hidasta hommaa ja mun kortti täyttyy muuten kokonaan imuroinnista, niin timelapse päälle. Joo, nyt ois imuroitu. No nyt se näyttää tolta. Mä rupesin tekemään jo tuonne sitä muovia. Tuossa on nyt tää stokkimuovi ja tässä on nyt tää muokattu. Sitä piti jonkun verran leikata, ja mä vielä Dremelillä vein nämä semmoseksi sileeksi nämä kaikki leikkauskohat, niin ei sitten jää rumaksi. Ja se piti siis vetää kahteen osaan tästä, sitten piti tehdä tuosta sille turvakaarelle kolo, tästä tää yläosa pois. Nyt meidän pitää tehdä sama homma tälle, ja joo. Joo, nyt mä oon hieron nää leikatut muovit, ja nyt mä pistän ne paikalle. Joo, nyt on tääkin puoli leikattu ja hiottu. Ja nyt me laitetaan se paikalle. Noin. Nyt sitten olisi seuraavana tarkoitus ruveta näitä mattoja imuroimaan. Eli toinen siis tulee tähän hattuhyllylle ja toinen tulee tähän näin. Seuraavaksi nyt imuroidaan ne. Ja samalla varmaan imuroidaan nämä penkit. Ja sen jälkeen sitten aletaan peseen niitä. Mä otan tämän pahavin tähän, missä päällä mä voin sitten imuroida niitä. Niin ei tuu lattialta kaikki likaa sieltä takaisin. Eli siinä on selkänojan takana oleva matto. Ja täällä on se hattuhyllä oleva. Seuraavana sitten vuorossa penkit.
sitten me ei olisi tarvinnut alkaa peseen näitä. Nyt me ollaan siis kaikki imuroitu, auto imuroitu, nämä matot on imuroitu ja penkit on imuroitu. Niin nyt sitten seuraavaksi aletaan peseen näitä. Mulla on täällä lämmintä vettä ja pyykinpesuainetta. Sitä mä suihkutan eka niihin. Sitten mulla on porakoneharjoja. Tässä on tämmönen oikein pehmeä. Tätä mä käytän penkkeihin. Sitten tässä on vähän tämmönen kovempi, mitä mä käytän näihin mattoihin. Tai kattoo nyt kumpi on parempi. Ja sitten tässä on mun tekstiilipesuri. Täällä on vaan lämmintä puhasta vettä. Ja sen avulla me sitten saadaan se lika ja pyykinpesuaine taas pois tuosta. Voitais alkaa tuolta auton sisältä pesemään ja siirtyä sitten näihin mattoihin ja lopuksi vaikka penkkeihin. Ja nyt tästä vaan sitten suihkuttaa ainetta. Porakoneeseen harja kiinni. Ja sitten vaan tästä kenkaamaan. Ja nyt me ollaan se hinkattu, niin nyt laitetaan tekstiilipesuri päälle. Elikkäs vesi päälle. Ja ai että tulee puhas. Vertaa toiseen puoleen, se on vaan imuroitusta, ei ole pesty. Niin siellä näkyy heti tommosia läiskiä sun muuta. Nyt sitten seuraavalle puolelle. Nyt alkaessa olen tuo lattiamatto pestynä. Ai että tulee hyvä. Sitten seuraavaksi siirrytäänkin pesemään tätä. Ja tässä on varmaan ollut joku tarra tai joku. Mä koitin sitä rapsuttaa, mutta se ei lähtenyt pois. Siihen ei tämmöstä vähän. Ja jos se lähtisi sillä porakoneharjalla pois, niin se olisi ihan hyvä homma. Niin ja tässä on sitten se toinen. Tää ei nyt niin älyttömän likainen oo, mutta pestään nyt kaikki sisusta osat. Ja mun mielestä tuo kuskinpenkki oli aika likainen. Täällä on tullut tämmöstä pientä homepilkkuakin. Täällä on semmoset valutusaltaat, mihin valuu vesi, se valuu rättiä pitkin, niin ne oli tukossa ja se oli valunut tuonne auton sisälle. Ja autohan oli sisältä ihan kostea ja sitten se oli näköjään alkanut tuosta homehtuu. Mutta ne on nyt avattu ne reijät, vesi pääsee suoraan valuun ulos. Tästä huomaa muuten, kuinka likainen tää penkki on. Pitäisi olla musta, niin tää onkin joku hiekan värinen. Mutta mennään sitten peseen noita mattoja. Kankaat alkaisi olemaan pestynä. Tuolla on toinen ja tuossa on toinen. Ja sitten mä nakkelin nämä äänieristematot tuohon takas kiinni. Ja samoin tähän näin. Tuonne piti leikata tuommoiset syvennykset tai tuommoiset, että se mahtui takas tuon kiinni. Periaatteessa mä voisin nyt heittää nuo paikalle, koska nuo oli aika kuivat. Tää aika hyvin veti ne kuivaksi. Ei tää tunne edes käillä, että tää olisi märkä. Tää tulee tähän alas. Mun pitää vain noita klipsuja ostella lisää näihin tai sitten tulostella 3D-tulostimella, koska niistä murtu suuri osa, niin niitä tulostella tai ostella lisää. Tuon tanko voisi laittaa pätkän tarranauhaa, niin tää tarttuu siihen hyvin kiinni. Koska tuossa oli alkuperäisessä verhoilussa oli tää tarranauhaa, mutta sehän on tän tangon takana, niin eihän se ylety enää siihen. Joo, ja nyt meidän pitää nostaa vähän kattoa, että me saadaan tuonne alle sitten. Menee se toinen verhoilu. Täältä tulee toinen verhoilu. Meni sitten niinkö näin. Kylläpä tulee muuten puhas.
Tuo ikkuna vaan tuossa vähän roikkuu, kun se ei ole täysin kiinni tuo katto. Mutta tänne tulee näitä klipsoja aika monta. Niin mun pitää joko tulostella niitä lisää tai sitten tilailla. Mun mielestä ne oli vaan aika arvokkaita. Oliko ne joku 4 puntaa kappale tai jotain sinne päin. Esim. 20, niin se maksaa jo 80 puntaa ja se on joku 100 euroa jo. Tai sitten mä teen 3D-tulostimella, koska silloin niin nätti tehdä. Täällä on niinkö, on niitä vielä muutama ehejä, mutta... Voisin kyllä käydä katsoa jostain Motonetista tai jostain. Siellä on mun mielestä semmonen hylly, missä on tämmöisiä kaikkia pikkunippeleitä. Ja mä oon ehkä nähnyt tämän näköisiäkin siellä. Niin pitää käydä kahtomassa. Ai että, alkaa olemaan puhasta. Ui vitsi. Niin jo pitää nää turvavyöt muistaa sitä kiinnittää. Ne vois periaatteessa nyt kiinnittää, koska eihän mun tarvi enää tuota mattoa nostaa. Nyt mä oon sitten työntänyt mietaa taaksepäin. Tuunut nuo penkit tuolta mietan takaa tänne eteen. Nyt sitten jos tarvitsisi ruveta peseen näitä. Ja näähän on aika likaiset, niin kuin näkyy. Pistää nyt kunnolla tähän ainetta, niin lähtee likaa liikkumaan. Nyt olisi tuo kuskinpenkki pesty 2 kertaa ja on aika iso ero kyllä. Totta kai tuo on vähän tummempi nyt, koska se on märkä, mutta ei ole enää laikukas, niin kuin tää on. Ja tossa oli joku, mä en tiedä mikä tuo on, mä en saanut sitä pois. Tai maalia tai jotain varmaan. Niin ja sitten mä pesin tämän takaosankin. Sekin on vielä vähän kostea, mutta sekin on pesty. Ja nyt pestään tuo vänkäripenkki sitten seuraavaksi. Joo, mulla loppu GoProista akku, kun mä aloin peseen tuolla tekstiilipesurilla, mutta kyllä te näitte ihan tarpeeksi, että miten siellä homma hoituu. Nyt on molemmat penkit pesty. Ne vois periaatteessa nyt heittää autoon kiinni, koska en tuolla muutenkaan ajeta ennen kevättä, niin ne saa rauhassa kuivua tässä. Ja mä pientä katoa auki, niin haihtuu kosteus sitten, niin ei rupee homehtuun taas. Mutta nakataan nuo penkit tuohon kiinni ja nähdään sitten, miltä näyttää kasattu puhas sisusta plus turvakaari. Ai että, kyllä nyt on puhasta. Ja aika hyvältä näyttää ton turvakaarinkaan. Hyvin tulee penkit tuohon. Ja turvavyöki mahtuu tästä välistä. Se on hyvä. Mutta tää video alkaa olla tässä. Paina tykkää, jos tykkäsit. Ja jos haluat tilailla lisää videoita, niin tilaile lisää. Ja mennään taas seuraavan videon parissa. Se on tältä erää taas. Moro!